Joukkue on puhunut ja varakapteeni A-kirjaa on sun rinnassa alkavalla kaudella. Mitä ajatuksia tuo nimitys herättää? No tietenkin iso kunniahan se on, että pääsee näin ison seuran varakapteeniksi ja kuitenkin Oulussa asuneena koko ikäni ja Kärppiä fanittaneena, niin ollut paljon hienoja kapteeneja ja varakapteeneita, niin kiva nyt päästä siihen joukkoon mukaan. Viime kausi sulla vierähti tuolla Luulajassa ja nyt takaisin kotona. Miltä tämä kotiinpalu on tuntunut? Ihan siltä, mitä ootinkin. Että ihan mukavaa ollut, että tuttu halli ja tutut ympyrät, niin eipä tässä ollut mitään valittamista. Mitä tuo vuosi ulkomailla sulle opetti? Miten tulevan kauden Julius Junttula eroaa aiempina vuosina tällä nähdystä? Jaa, vaikea sanoa, että yksi vuosi vaan välissä. Että en mä tiedä. Opetti varmaan, että se on ehkä on vähän valmiimmin tuohon, mitä peliä mekin halutaan pelata. Se on vähän menossa tuonne Ruotsin suuntaan ja siellä sitä jo vuoden ja aika lailla samanlaista peliä pelasin, niin varmaan se varmaan tulee vähän helpommin, mitä ennen sitä. Harjoitusottelussa joukkueella oli nouseva trendi ja erityisesti nuo kaksi kotipeliä oli tosi vahvaa tekemistä. Miten kauteen valmistautuminen sun omalta kohdalta sujunut? Ihan mukavasti, että tosiaan ollaan käyty Tsekin reissussa, siellä vähän käytiin itse saamassa joukkuetta ja ollaan pelattu myös täällä kotonakin muutama peli ja mun mielestä ne oli tosi hyviä pelejä, että kuitenkin Ruotsissa paljon hyviä joukkueita ja niin kuin Selefteä ja Luuleakin, niin oli aika vastaantulijoita meitä vastaan, niin mun mielestä ihan nousujohteisesti on mennyt tämä reenipelikausi. Huomenna vastassa HPK, ensimmäinen liigapeli, mitä odotuksia tuo ottelu? Jaa, no siellä on uusi coachi, mä en ole sitä Pennasen joukkoita vastaan pelannut, mutta mitä ymmärsin, niin aika samantyylistä kiekkoa hekin pyrkii pelaamaan, että semmoista kääntävät nopeasti peliä ja siellä on hyviä kiekollisia pakkeja ja hyökkäjiä, niin varmaan uskotaan vauhdikas peli tulee, että molemmat haluaa mennä lujaa päästä päälle.